Paljonko sä tarttisit? Vaivaset tonni. Tää on just tätä. Ruoalla rikastutaan, mut tuottajaa ei arvosteta yhtään. Lähetään se automaatille. Mä vippaan sulle sen tonni. Ihan totta. Jep. Miksi? Koska mua kiinnostaa se sun speltti ja koska sä maksat mulle sen tonnin takaisin. Voitko katsoa, ettei tuo kiehu kuivi? Okei, okei. Okay. Thank you.